se on suurleuka täällä taas ja jumaliste tiistai. Avataan luukku vitosta. Kyllä on muuten aika mennyt mukavan nopsasti, mutta ei se mitään. Täällä on meillä kalendääri. Vitonen on tos. Täällähän on muuten taas iso tölkki. Nestes kalenterissa on pieniä laisinkaan. Eilen oli niin raju se olarin kalja, että hyi saakeli. Onkohan se muuten täällä luukun sisällä? Laitaan tuonne. Nestas se oli jäänyt. Täytyy kyllä sanoa, että se ei ollut yhtään niin hyvä kuin minä videolla mainitsin. Se loppuun juominen oli karua. Olisiko täällä nyt kampulle pikku herkuttelu? Mikä täällä on? Mikä on? Nordgrüni. Oho, se on jo lupaava alku. Ja hapanta. Tupla, triple, fruited, kose. Ai että, voisiko sanoa, että nyt tuli joulu melkein. No pikkujoulu ainakin. Ei ollut toista sentään siellä, mutta hei. Nyt vaikuttaa hyvältä. Nord Brewing. Tupla, triple, fruited, kose, niin eihän se voi mennä pieleen. Mennään tuolla. Kun neljänä päivänä juo samasta lasista, niin viidentenä pitää jo vaihtaa. Nyt on, ai että, aito pienteku. Nord Brewingia, ai saakele, tää on rajua tavaraa varmasti. Kuuspinnanen kose, ei voi mennä pieleen, ei voi. Ei missään nimessä voi, nyt on oltava rankeut kalja ja se on hyvän näköinen. Näkee jo tosta, kun sen avasi, niin ja tää tuoksu, Topo varmaan tykkää tästä. Ja se on just tollanen kiisseli, niin kuin me ajattelin ja toivoin sen olevan. Ihan järjettömän hyvä kiissuli. Siinä jos niin joku miettii, että miltä kunnon kose pitää näyttää, niin tossa on. Pirskahtelevainen. Muutenkin me on viime aikoina juonut aivan liian vähän soureja, goseja, tämmösiä hyviä. Ja sit napsahtaa tämmönen. Nyt on kova, nyt on ihan törkeen hyvä. Tässähän on ihan suomeksikin sisältää ohraa, laktoosi, kaura ja vehnää. Kaura on yksi ainesosa, joo, ai saakella. Tää ei ole ihan niin hapan kuin voisi olla happamillaan, mutta tää on hyvä. Tässä on erittäin hyvin makua. Tää on niin kuin ihan käsittämätön kiisseli. Jotkut hyvät sourit tai jopa koseet voi olla semmosia. Kun on semmoinen vanha perinteinen kirpeä hapan mummon tekemä marjamehu, mutta tää on, niin kuin, tää on se, mutta sit vielä jotain enemmän, paljon enemmän. Tosi tasapaksu, hyvä laadukas kokonaisuus, suutuntuman paksu, tää on hyvä ja täytyy muistaa, että tässä on sentään kaura, niin ei se voi huono olla. Kyllä minä sanoisin, että tällä lähtee tiistai käyntiin kummasti. Ei tässä oikeastaan mitään. Mun maku voisi olla jopa pienen himpun verran happamampikin, mutta tosi hyvä. On hedelmäistä, on marjapuuromaista, kiisselimäistä, mehumaista. No joo, ei nyt niin hedelmäinen, mutta enemmän just sellaista marjaosastoa. Kirpeätä, sopivaa, mukavaa. Ei jumalista, tää on hyvä. Nyt on kova kalja. On siinä pientä, nyt tuli muuten hyvä. On se riittävä hapa sitten. Ai Samper, on juicy tavaraa. 9.20. Tää on just sellaista, mitä minä itse tykkään kunnon hapukasta ja tuntuu olevan joka huikalava parempi. Mut silti toivon, että tää ei olisi tän kalenterin parhaimmistoa. Nyt on ollut ihan ok alku, mutta jumaliste, nyt on raju. Mut mitähän tulee huomenna, itsenäisyyspäivä, olisiko jotain teemaan sopivaa, en tiedä, mutta palataan huumisessa luukussa, moi.